Morjesta. Vää. Siideritestin aika ja paikka. Kiitos, että tulitte muuten katsomaan tätä videota, jossa on myös Raikki mukana. Raikki on tuonutkin tänne virvokkeita. Mitäs sulla on mielessä? Olisiko se kova siideri? Oh, kopparperin. Mikä toi on? Siis Black Pearl, mikä se on? Mesimaria, mikä se on? Eikö se ole karhun vatukka? Niin karhun vatukka, toi lime. Niin, että ainakin sanotaan, että se on omenaa päärynää täysmehuun ja kaiken näköistä kakkaa. Mutta joo, siis toi nyt meni. Vielä otetaan tuossa nyt, että siideritestissä kopparperk, blackberryet, lime. Ja mikä tässä on erikoisempi mun mielestä, niin 5,5%. En ole nähnyt tällaista kopparpääriä koskaan. Mm. On ehkä syytä testata. Mitä nämä maksoi? Nämä oli aika törkyhintaiset. 3 jotain ihan vähän päälle. 3,38 tai jotain, 3,30. Onpa imelä hajusta. On, haisee ihan kiveksille, jotka on jäänyt pesemättä. Erikoisen värinen tuote. Tää on ihan sen mustikka Fitzin väristä. Ehkä vähän punaisempaa. Vähän on turhan makeata ehkä, mutta hyvä makunen. Aika raikas, kirpsakka. Mukava. Jälkimaku on tosin semmonen teennäinen, jopa vähän omenaa kääntyvä, mätään omenaa kääntyvä. Sellainen, minkä päälle astuu nurmikolla, kun loppukesästä nurtsi ajelee mädän omenan päälle. Siitä tulee sellainen tuoksu, joka tässä jälkimaussa tulee vähän esille. Kyllä niin kuin yleensä ottaen kopparperhän tekee ihan semmosia laatusiidereitä. No en nyt tiedä laatusiideristä, jos nyt niin, vedetään mut, oikein se vestuus. No ei, mutta siis tämmöisen niin tässä halpisluokassa. Niin. No joo. Mutta tässä on just se ongelma, omenaa ja sokeria ja hiilidioksidipitoista vettä. Ja liian makeeta kyllä. Niin, niin no joo. Mutta plussaa tietysti ehdottomasti siitä, että tässä on alkoholia kuitenkin se 5,5, mitä saa nyt ollakin. Et sehän on ihan jees. On, on. Ihan hyvä makuna, mutta ei näet montaa illas voi juokkaa. Ihan on liian makea, mutta maku on kiva. 2 maksimissa. Mutta ei tämä ole sellainen niin kuin aidon makunen kuitenkaan. Hajusta tulee ehkä vähän energiaa joku mulle mieleen. Joku rodeo tai joku. No voi olla joo. Sehän on rodeo miehiä Markun kanssa. Kyllä saa. Ihan jees tuote, mutta ei tähän hintaan varsinkaan. Vaikka näitä saa seurantöllekin, niin ei tulisi kyllä hirveästi osteltua. Että mä sanoisin joku 3-5 semmonen. Tämmönen kerran kun kokeilen ihan jees. Joskus voisi vaikka ottaa uudenkin, mutta ei mikään suosikkituote, niin minä heitän tälle 60. Ei tässä ehkä se lime ihan hirveästi muuten tuu esiin, mun mielestä. Tai en mä tiedä. Ei se muuten tuo, mutta se varmaan tuo ton jälkimaku, vähän just ennen jälkimaku olevan pienen kirpasun saattaa tuoda se lime aromi. Ei tässä nyt mitään oikeaa limeä kuitenkaan ole. Hei, ihan tämmönen. Kiva maistaa, ei nyt mitään hirveän pahaa, mutta ei tämä nyt halpistaa tuohon rahaa. No ajattelee, että jonkun Westonsen saa jollain 4 eurolla vähän päälle. Aa, niin se on ihan jo ja se on kuitenkin premium siideri. Niin. Joo. Mutta ei, näillä mennään. Kiitos kun katselit tämän videon ja se on päässyt. Moro. Moi.